Ilman varmasti suoraan peliin. Ja lagaa heti, ai että. Ai että. Ku on mukavaa tää elämä. Ei. Oh my days, joo. Sit mennään niinku ihan huitipallosta. Siihen niin. Piipaa piinaa. Tää ei suutelemaan, se on ilmanen juoni. Ja menee vielä. Oliks se yllätys? Oli. Joo. Miks mun pingi on low-key 67? Okei. Voiko saa syöttää? Ai hyvä. Saa. Oh. Mitä tapahtuu? Syöttö. Toi oli väärin pelaaja. Mä luulin, että sä. Joo. Mitä? Ei jama veripäin. No mihin sä mitä? Joo. Joo. Mä yritin vetää sen niinku tonne kulmaan. Joo. Alright. Mitä? Okei, nyt. Mä hakin kulmaa. Joo, mulla ei ländää. Mä pidän huutiin! Mä voin jatkaa. Oh. Aika hyvä. Mikä on tää? Siitä niin. Mitä? En voi jatkaa enää. Nyt niinku 3 boostia. Mitä? Mitä? Mikäkin kulmat? No. Demo tästä jästä. Mitä? Mikä tää on? Toi oli taktinen, jota mä yritinkin. Ja. Tohon noin. Vähän tuli niitä ai että en sanois demo. Okei. Ei. Ja sot. Tohon noin. Vissi fake. Joo, aika hyvin toi. Mä oon samaa mieltä. Hommaa niitä. Ei. Okei. Mitä? Ei! Joo. Oh. Oh my days. Miksi sun DC-ohjaaja on? Okei. Missä on ton yhden pädin? Mitä se saa sen rosta? Mä en yllätty. Se haittaa, mä otan tän pallon tosta. Mennäsi. Mitä? Ei. Saa syöttää. Mitä tapahtuu? No joo. Okei. Taktinen poko. Venä. Syöttö. Se syötti. Ei! Ei. Vielä sä. Ei! Okei. Okei. Ei tämmöstä talous. No, mä en tiedä mitä se tekee se pallonko. Mä en tiedä mitä mä teen tän pallonko. Ok.
Täällä on kärjes. Sanoo. Bridge. Sä saat. Bridge. Mari. En omaa. Miks mulla lakaa? Mitä? Lakaa. Mikä Sano tää on? Ei. Ei suoraan sille. Ei. Mitä nää tekee? Vedä nyt siitä. Demo. Nice. Jessus siellä. Kyllä. Etsvin. Todella. Mistä niistä sadoista kerroista? Kebab Slayer. Nyt lähtee. Ei oo Demon Slayer, on Kebab Slayer. Ai joo. Hyppäsi. Mitä? Rau. Et oo tosissaan. Mä oon sit kans ihan kusas. Oh my dead. Oh. Aivan. Oikeesti miten mä oon nykyään näin huono tässä pelissä? Joo, mä hyppäsin. Mitä? Mä hyppäsin. Mä teen. Okay. Mä hyppäsin. Ja sit se pomppaa tolle. Tai niinku ei. Hyppäsin. Niin mä hyppäsin. Mä äsken hyppäsin. Mä hyppäsin. Nyt tulee sulla. Ei, mä en saanut ton vielä. Sinne niin. Joo. Toi meinas olla toinen kerta kun mä annan tolleen maali tässä pelissä. Tee se. Oi. Ei oo. Sä. Mun on... Tää... Joo, mitä? Mee muualle. Joo, mitä? Bro. Suora mulle. Tänään sen. No. Miksi? Mä en mene demoamaan kattaa kun mä missä mun veijy tässä. Please. Se ei oo sisällä! Oh my god! No niin. Musta tuntuu, että tässä mun tuolissa on semmonen kunnon hikiläiskä tällä hetkellä. Joo. Venä, yksi tatsi vielä. Ei hätä. Okei, joo, ei hätä. Sulla? Joo, siitä. Ui. Joo. Mulle, mä. Okei. Nice. Se missä? Oliko toi? Ihan oikeesti. Millä se kerkää? Joo, okei. Ui. Ilmanen ois. Please. Nyt jos ei saa, niin sit on aika paha. No mitä sä nyt musta luot, että mä en sais? Siitä. Vielä yksi. Pitch. Sulle. Tää. Mulle. Ei Joo. sulle. Mulle. Ei mulla.
Sulle sää. Voi koittaa. Tosta. Mä oon niinku 100. Saa syöttää. Huomaa, kun sä osit ne. Niin saakin. Mulla oli 2 toi. Ui se. Mä oon ihan. Okei. Tästä lähtee. Lokin. Ikälä. Tästä lähtee. Okei, nyt lähtee. Okei, hikistä valdassit. Sä seivat ton. Mä otan Joo, niin. boostit. Toinen on meidän maalilla. Tästä kun on pop. Eish. Boostit. Siitä. Kyllä. Miten tuo äijä yltää tuolla? Okei, no niin. Yli. Vielä. Mitä tää on? Se saa. Se ei saa. Se ei osaa vetää. Se tynäsee mua. Demosi! Mä oon ihan hukas, se tynäsee. Okei. Vissi feikki. Hyvä kallout. Siitäni. Oh Siitäni. my days, me kautetaan tää. Mä otan. Ota. No. Ota demo. Korkea. Täällä on. Yksi vähän. Oh my days. Please. Oh my No days. se pizza se. Mä menen hakee kulmat. Nyt on tila. No, mä en vissi Olisiko tee pintsi? mitään hyvää sillä. Ei. Okei. Ei se Easy man! Hiivi. Oh my days, okei nyt on paha. Nyt on paha. Mä haen vaan boostit. Joo. Mä saan. Sä? Nyt on 1v1. Mä voin mennä. Joo. En vielä. Kuka? Mä vaan pysyn Mä oon tässä. sama. Mulla ei niinku mitään boostia. Tuo nyt se syöttää sun. Oh my days. Oh my days.